Morjens kaikille. Tänään me pelataan Grow a Gardenia. Tänään me yritetään saada uusia siidejä. Ja mutta täällä mulla on Burning Bud jo. Ja noi kaikki. Ja Sukarable. Ja toi siis katsot Giant Pinecone. Niin. Ja sitten riistokkaa ihan kohta, tai riistokkas. Joo, riistokkas. Ei oo mitään ees. Niin, ja sitten kuka haluaa, että me pelataan jotain muuta peliä? Esim. Forsakenia, Forti, Mine, ihan mitä tahansa peliä. Eli kommentoikaa, mikä peli meidän pitäisi pelaa se tämän jälkeen. Ja yritetään saada 50 tilaajaa, koska me voidaan alkaa live-striimaa YouTubessa. Tai sitten mä vaan live-striimaan tuolla Twitchissä. Niin. Tilatkaa ja tykätkää videosta. Let's go. No niin, paljon saadaan. 10 miljoonaa. MP-koulut alkaa kohta. Mä en jaksais, mutta ihan ok. Niin. Tai siis ne, jotka on koulussa vielä. Mulla on 8 triljoonaa, 225 biljoonaa ja 439. Oota. Mulla on aika 8 triljoonaa, 225 biljoonaa. Ja tossa on miljoonia. Ja sitten 439 miljoonaa. 894 siis 1000 ja 536 100 500 486. Toi oli vähän vaikeeta, tai siis ei ollut vaikeeta, vaan mä heräsin just äsken. Kello on, en mä tiedä paljon kello on, mutta joku 7-8 voi olla. Siis toi Red Fox ei melkein koskaan saa mitään, paitsi joskus. Hyvin harvoin. Se ei niinku saa mulle mitään melkein. Mutta joo. Ja nyt vaan kerätään. Sellainen inventori. 8 miljoonaa. Me saa koko ajan joku 8 tai enemmän miljoonia. Tai 10 miljoonaa. Mutta kommentoikaa alas. Saanko te viikkorahaa? Siis mä en saa viikkorahaa, jolleen mä teen esiin jotain kotitöitä tai jotain. Niin kommentoikaa alas. Kommentoikaa alas. Niin. Joo. Joo. Tykätkää, tilatkaa. Ja laittakaa kello päälle. Ja se ois